Haluan puhua sellaisesta asiasta kuin armonalainen elämä, ja kun on kuullut ihmisiä ja niitä kommentteja, mitä ihmiseltä tulee, niin olen huomannut sen tänä päivänä. Jostain syystä tämä totuus on päässyt jollain lailla himmenemään, häipymään ihmisiltä, ja monet ei tiedä enää, mitä on armonalainen elämä, mitä on elää armon alla. Ja monet sanoo tällä tavalla näin, kun heidän kanssa keskustelee, että hei, nyt mä olen armon alla, että mä voin mennä ihan, mä voin mennä pariin, tanssimaan, laulaan, karaoke, mä oon armon alla. Mä voin katsella mitä filmejä mä haluan televisiosta, voin mennä leffaan, mä oon armon alla, mä ollaan armon alla. Eihän olla enää lain alla. Eihän vanhan testamentti eilen enää meille kuulu. Ihmiset toistaa tämmöistä mantraa oikeastaan ymmärtämättä, mitä tarkoittaa olla armon alla. Mä haluan tänä iltana tuoda sen esiin, että mitä armonalainen elämä oikeasti on. Ja kun me ymmärrämme tämän, niin me alamme ymmärtämään myös sen, että meissä on paljon mahdollisuuksia. Mitä on armo? Joku kerran sanoi mulle, että tämä on lyhyin saarna armosta, mitä voidaan pitää. Eli armo on koko sun elämä. Se on sitä, että sä oot saanut syntisi anteeksi, sä oot uudesti syntynyt. Se on armoa. Jumala kutsui sinua eräänä päivänä, jos et ole vielä antanut elämäsi Jeesukselle, niin Jumala armossaan kutsuu sinua. Ja kun sä vastaat tähän kutsuun, niin sä saat rauhan Jumalan kanssa, ja sekin on armosta. Ja armo on vielä enemmän. Jotkut ajattelee vaan sitä, että armo on vaan sitä, että me ollaan saatu synnit anteeksi, kun mennään ristin juureen, tunnustetaan syntymme ja taas lähdemme heikkona pois. Se on armoa. Ei se ole. Armo on myöskin sen lisäksi muutosvoima elämään. Armo kasvattaa sua. Haluaa viedä eteenpäin, kuljettaa Jeesus tiellä sinua. Eli armo on myöskin ojentautuminen Jumalan puoleen. Se on kaikkea sitä. Se on loppuun asti Jumalalta virtaavaa voimaa, jotta me pääsemme perille saakka, eikö niin? Ja me tulee turvata armoon koko elämämme, ja sen tähden jälleen mä haluan tuoda tämän kaksijakoisen kuvan, tämän kaveri, jota mä kutsun Taivas Erkiksi. Taivas Erkki kuvaa kaiken parhaiten sitä, millaisia me nyt olemme, kun me olemme antaneet elämämme Jeesukselle. Eli sinussa on kahdenlainen asema. Sinussa on vanha lihallisen ihmisen asema, joka kuuluu ristille. Ja liha ei saa armoa. Liha ei saa armoa Jumalan edessä. Liha tekee syntiä, jos henki ei kuoleta lihaa. Sen tähden, jos me emme valvo tilaamme, jos me emme täyty pyörä hengellä, jos me emme katso Jeesukseen, niin meidän lihan mielemme tulee silloin esiin. Ja meidän lihallinen mielemme on Jumalan tuomion alla edelleen. Sen tähden sen pitää kantaa ristiä jokainen päivä. Mutta kun meissä on myöskin tämä uusi sisäinen luomus, joka on koko aika armon alla. Se on syntynyt armon alle, se elää armon alla. Ja jos sinä valvot mieltäsi, valvot uskon elämääsi, pyritään uudelleen ja uudelleen kääntymään Jeesuksen puoleen, sinulla on silloin hengen mieli. Ja jos sulla on hengen mieli, sä oot armon alla koko aika. Sä valvot armon alla, sä elät elämää, joka miellyttää Jumalaa. Eli kysymys on meidän mielestämme koko aika. Mitä meidän mielen sisällä tapahtuu? Elämmekö me Jeesukselle, elämmekö me itsellemme, elämmekö me synnissä vai elämmekö me puhdasta elämää? Tai pyrimmekö me elämään puhdasta elämää? Haluammeko me täyttyä Jumalan hengellä? Eli kun sä täytyt Jumalan hengellä, se tuo esiin tämän uuden luomuksen. Ja kun tämä uusi luomus tulee sinussa esiin, sinä olet armon alla silloin. Ja tämä armonalainen elämä saa aikaan sen, että se miellyttää Jumalaa koko aikaa. Ja me voimme tuoda itsessämme myöskin lihaa esiin. Kyllä uudelleen ja uudelleen tekemällä syntiä, lankeamalla syntiä, viettämällä aikaa turvuuden kanssa niin, että me emme tottele Jumalaa. Silloin me tuomme sitä vanhaa lihallisuuttamme esiin. Ja sen tähden Raamattu kehottaa meitä koko ajan valvomaan tilaamme, rukoilemaan lakkaamatta. Ja se on mahdollista pyhässä hengessä. Lakkaamatta rukoileminen on mahdollista, jos me vaellamme hengessä. Ja olemme täynnä pyhää henkeä. Eli kiteytettynä voidaan siis sanoa, että uskova elää jatkuvasti armon alla, jos hän elää täynnä pyhää henkeä, jos hän vaeltaa hengessä. Ja sen tähden uskon elämän kaikkein tärkein asia on täyttyä pyhällä hengellä heti aamusta saa. Amen. Ja yksi aamen tuli. Mun on pakko vielä jatkaa tätä saa. Koska mä oon huomannut tämän, että on olemassa julistajia, jotka julistaa niin, että he sanoo, että ihminen on sinä hetkellä, kun hän on tullut uskoon, niin täynnä pyhää henkeä, ja hän on aina täynnä pyhää henkeä, ei tarvitse erikseen rukoilla. Taivaat on aina auki meidän yllämme, eikä tarvitse rukoilla, me ollaan
pyhää henkeä, se ei pidä paikkansa. Oliskin niin. Oliskin niin, niin sehän olisi aivan mahtavaa tässä mitään muuta kuin aamulla nousisi ylös ja sanoi, että terve Jeesus, ei tässä mitään rukouksia tarvita. Sä olet mun kanssa muutenkin, vähän tiedän sen. Ja uutisia katsoo heti ensimmäisenä ja sanomalehti auki ja näin poispäin. Ei, mä en halua aloittaa aamua, sillä mä haluan aloittaa aamuni Jeesuksen kanssa, kommunikoimalla hänen kanssaan, täyttymällä hänen hengellään, tulemalla hänen henkensä valtaamaksi, jotta tämä uusi luomus pääsee tulemaan esiin. Ja mä olen armon alla silloin. Silloin mä tiedän, Herra ohjaa minua, armo vaikuttaa ja vie mua eteenpäin. Jos mä en jaksa rukoilla, mä olen lain alla. Silloin mä olen lain alla, mun lihallisuuteni tulee esiin ja sitten tulee monenlaista taistelua, vääntöä perheessä, uskovien välillä tulee juorulua, paanpuumista, koska ollaan lainalla. Ja silloin on laki. Eli Jumalan sana sanoo käskyjä ja kieltoja meille, jos me ollaan lainalla. Mutta jos me ollaan armon alla, silloin meidän sydämemme ohjaa meitä. Silloin me ollaan sisältä ohjautuvia. Ja kun me ollaan sisältä ohjautuvia, niin lain käskyjen ja kieltojen ei tarvitse enää sanoa meille mitään ulkonaisesti, koska me sydämestä me tiedämme, mikä on oikein ja väärin. Ja tässä tulee nyt se ero, ystävät, uskovan ja uskovan välillä. Lihallisen uskovan ja hengellisen uskovan. Onko kukaan teistä koskaan nähnyt sellaista harvinaista ilmiötä kuin lihallinen uskovan? Muutamat on nähnyt. Ne on harvinaisia nykyään, mutta silti kun on tarkka, niin voi nähdä. Okei. Okay. Elikkä henkikasteen saadaan armosta. Kaikki tulee armosta, mutta sen takia Raamattu sanoo näin. Hebrealaiskirja 5.18. Älkää juopuko viinistä, sillä siitä tulee hirstasmeno. Siitä tulee rajojen ylittäminen, kevytmielisyys, villiintyminen, niin kuin jos katsotaan alkutekstin mukaan sanaa hirstas. Vaan täyttykää, ja se on passiivin preeses vuorossa, antakaa täyttää itsenne pyhällä hengellä. Huomaatko, siinä ei sanota, että aherra, että voisi täyttyä pyhällä hengellä, vaan avaudu Jumalan hengelle, avaa sydämesi hänelle ja sanota, Herra tulee, tässä mä olen, mä rakastan sua, se on tehty äärimmäisen helpoksi. Se on tehty helpoksi, mutta me teemme sen vaikeaksi, koska me täytymme tällä maailmalla. Jos minä olen täynnä tätä maailmaa, niin silloin mä en voi täyttyä Jumalan hengellä. Se on tämän päivän ongelma ja vihollisen juoni uskovien keskuudessa. Vihollinen haluaa täyttää meidät maailmalla, täyttää meidät maailman musiikilla, maailmallisilla ajatuksilla, huolilla, murheilla, kaikella muulla paitsi sillä, että me kiinnitämme katseemme Jeesukseen. Ja tämä on se ongelma. Kerran Herra sanoi mulle tällä tavalla näin, ja se yllätti mua. Hän sanoi, että monet tänä päivänä uskovat ovat niin kaukana minusta, että kun he rukoilevat kielilläkin, niin he eivät pääse sittenkään tarttumaan minun viittani liepeeseen. Ja tämä yllätti mua. Hetkinen, miten tämä voi olla mahdollista? Eikö aina niin, kun me rukoillaan kielillä, eikö se tarkoita sitä, että me ollaan aina heti vaan täynnä pyhää henkeä, ystävät? Se on lahja, joka on annettu meille. Lihallinen uskovakin voi rukoilla kielillä. Kysymys on siitä, onko meidän katseemme kuinka kiinnittynä häneen. Ja tämä maailma pyrkii koko ajan tempomaan meitä pois Jeesuksesta. Ja sen tähden käsky, antakaa täyttää itsenne pyhällä hengellä, on vaikea, koska meidän huomiomme on niin paljon kääntynyt pois Jeesuksesta. Ja sen tähden mä haluan kokea sua tänä iltana rohkaista pohtimaan sitä, että mitkä on ne tekijät päivittäin, mitä sä voisit tehdä asioita toisella tavalla, että sä voisit viettää enemmän aikaa Jeesuksen kanssa, että sä voisit täyttyä pyhällä hengellä, että sä voisit olla onnellinen, että sä voisit täyttyä hänen rakkaudella, että sä voisit olla täynnä hänen tyytyväisyyttä, sitä tyytyväisyyttä ja mielisuosiota, millä Jumala haluaa sut täyttää. Tutkin kerran tätä sanaa, täyttykää, se on kreikankielellä sana plero, ja tarkoittaa varustautua, täydellistyä pyhällä hengellä. Ajattele siis, kun sinä olet täynnä pyhää henkeä, niin sä täydellistyt pyhällä hengellä. Mitä se tarkoittaa? Sä oot täynnä täydellisyyttä, Jumalan täydellisyyttä. Kun sä oot täynnä Jumalan täydellisyyttä, niin sä elät Jumalan mielen mukaan. Sanokaa niin joku hallelujaa, tämä on mahtava asia. Mä tiedän, että tämä on vaikea asia suomalaisille, kun suomalaiset sanoo, että me ollaan syntisiä kurjia ja aina me vaan tehdään syntiä ja aina me vaan rikotaan. Niin, kyllä varmasti uskova elää just näin, jos
ei ole täynnä pyhää henkeä. Mutta jos sä oot täynnä pyhää henkeä, niin sun elämässä miellyttää Jumalaa koko aika. Jos sä vaellat hengessä, niin taivas huutaa sulle hallelujaa. Ja sen takia, jos sä oot henkikasteen alla, sä oot armon alla. Ja jos sä et ole henkikasteen alla, niin sä olet lain alla, käskyjen ja kieltojen alla. Silloin vihollinen pääsee syyttämään, koska me kuulemme vihollisen äänen. Jos sinä olet täynnä pyhää henkeä, sä olet myöskin puhettu Jumalan, kun sota asuu on astunut esiin. Ja sulla on pelastuksen kypärä päässä, että sä kuulet vihollisen syytöksiä. Sä olet armon alla, sä oot Jumalan mielisuosion alla sillä hetkellä. Sen takia Johanneksen evankeliumissa luvussa 3 ja 36 sanoo näin. Tämä on aika mielenkiintoinen, kun täällä puhutaan kuitenkin uskovista. Joka uskoo poikaan, sillä on iankaikkinen elämä, mutta joka ei ole kuulijainen pojalle, se ei ole elämää näkevä, vaan Jumalan viha pysyy hänen päällään. Tämä on aika mielenkiintoinen asia sen takia, koska meidän lihamme ei ole kuulijainen pojalle. Se ei ole kuulijainen pojalle missään vaiheessa. Sen tähden meidän tulisi ottaakin ristimme joka päivä. Jos sinä täytyt pyhällä hengellä, niin sinä olet ristin kantaja joka päivä. Koska Jumalan henki vaikuttaa sinusta ristin kantamisen. Jumalan henki vaikuttaa sinusta lihan kuolettamisen. Jumalan henki vaikuttaa sinusta kaiken tämän armosta, jos sinä vaan annat täyttää itsesi pyhällä hengellä. Kuinka tämä voidaan käytännössä ratkaista? Daniel ratkaisi tämän käytännössä elämässään niin, että hän rukoili 3 päivässä. Aamulla, keskipäivällä ja illalla oli tilanne mikä hyvänsä, hän meni omaan kotiinsa, avasi ikkuna Jerusalemiin päin ja rukoili ja kiitti Jumalansa joka ikinen päivä. Se, hän ratkaisi sen niin, tänä päivänä Danielia pidettäisiin ehdottomasti lakihenkiseksi uskovaksi ja hänet erotettaisiin seurakunnasta lakihenkisyytensä tähden. Mutta me voimme oppia paljon Danielista. Daniel rukoili ja aukaisi ikkunat. Kun sinä rukoilet, sinä aukaiset sydämesi ikkunat uuteen Jerusalemiin päin. Ja uusi Jerusalem saa täyttää sinut hengellään. Ja sä alat silloin iloitsemaan ja riemuitsemaan Herrasta. Koska hän on täynnä riemua, uskotko tämän? Se taivaallinen ilo ja riemu virtaa alas sieltä ja sulle tulee sitä juulaa sinne sydämeen. Ei taivaassa murjaa. Taivaassa, muista yksi asia, taivaassa ei ole yhtään suomalaista. Siellä ei ole yhtään suomalaista. Ei yhtään, ja siellä ei yksikään tule vastaan ja näytä happamalta, vaan kerta kaikkiaan kaikki iloitsee siellä. Ja sanoo, että halleluja, mä en ole enää suomalainen. Mä iloitsen ja riemuitsen Herrassa. Ja henkikaste siis saadaan armosta, ja nyt mä tuon joitakin sellaisia tekijöitä, mistä me voidaan tunnistaa, olemmeko me armon alla vai olemmeko me lain alla. Yksi valtava esimerkki on Luukkaan evankeliumissa. Täällä oli tilanne, missä oli Jeesus lasta vietiin sinne Herodeksen temppeliin siunattavaksi äitinsä kanssa. Ja lain mukaan, lain täyttämiseksi. Ja siellä oli naisprofeetta Hanna, Panuelin tytär Asterin sukukuntaa, joka oli jo tullut iälliseksi, mentyä neitsyönä naimiseen, oli elänyt miehensä 7 vuoteen, oli nyt leski. 84 vuoden ikäinen. Kuuntelepa tätä. Hän ei poistunut pyhäköstä, vaan palveli siellä Jumalaa paastoilla ja rukoi paastolla 84 vuotta. Paastoilla ja rukouksilla yötä ja päivää. Ja joskus pohdin sitä, että ajatelkaa mikä oli Israelin maassa. Siellä oli siinä maassa yksi temppeli, valtava temppeli alue, Herodeksen temppeli. Siellä oli jatkuvasti ihmisiä, yötä päivää. Siellä oli aina siellä jatkuva ylistys päällä. Siellä puolettiin pasunaan, siellä uhrattiin uhraaminen alkoi aamulla. Aamu 9 aikaa ja loppu illalla 3 aikaa. Ja muuten se uri paloi sitten pienellä liekkillä sen yön aikana. Eli siellä oli jatkuvasti ihmisiä. Mä joskus pohtinut, kun meillä oli sellainen koko Suomessa yksi valtavan iso temppelialue täällä. Ja me voitaisiin aina mennä sinne rukoilemaan, etsimään Herraa. Kaikki uskovat, kaikki suomalaiset uskovat tulisi sinne yhteen. Se olisi erikoinen paikka. Tällainen oli Israelin maassa. Ja silloin me voitaisiin ajatella, että ne, jotka ajattelee, että asuu kauempana siellä, niin kuin jotkut asuu kauempana temppelistä, ne kävi siellä uhraamassa vaan silloin, kun tuli semmoista syntiä, että omatunto kolkutti.
Silloin ne meni uhraamaan. Jotkut asui Jerusalemissa, ne oli jo lähempänä temppeliä. Mutta sitten jotkut, niin kuin tämä Hanna, hän asui siellä temppelissä. Hän ei poistunut sieltä. Se oli hänen paikkansa, hän vaan oli niin rakastunut Jumalaan, että hän palveli Jumalaa paastolle ja rukouksella yötä ja päivää. Siis voiko ihminen olla näin rakastunut Jeesukseen, mä kysyn teiltä. Raamatun mukaan voi olla. Ja sen tähden, jos joku on armon alla, niin hän on rakastunut rukoukseen. Se ei ole sulle taakka, vaan se on sulle ilo. Sä tiedät, että nyt mä taas menen kohtaamaan suurta Jumalaa. Se on aivan mahtava. Hän täyttää mut hengellään, hän puhuu mulle. Se on fantastista. Sä haluat viettää sillä aikaa, me tarvitaan uusi kohtaaminen Jeesuksen kanssa. Me tarvitaan uusi kohtaaminen. Ja sen tähden, ystävä, Jumala haluaa puhua sulle, mikään ei pidä uskovaa niin voimakkaasti hereillä kuin se, että sä kuulet Jumalan äänen. Hän puhuu sulle, hän kysyy sulta, antaa sulle kysymyksiä, mitä se raamatun jae tarkoittaa. Sä oot rukouksessa, sulle tulee yhtäkkiä kysymys, mitä se jae tarkoittaa. Sä kirjoit sen muistiin ja sitten sä alat pohtimaan sitä ja Jumala puhuu sulle. Se on mahtavaa, se on fantastista. Mutta sellainen henkilö, joka ajattelee, että tää on kauheeta, tää taas se mun rukouslistani ja kun mä nyt rukoilen ja mä tiedän, että Jumala on sen kuullut, mutta mä nyt vien Jumalan eteen. Mä en ole ihan varmapäin ja vielä vastannut sitä, taattaa. Se on sellaista ahertamista. Ei Jumala halua sitä. Hän haluaa yhteyttä sun kanssasi. Hän haluaa rakkaussuhteen sinun kanssasi. Joku kirjoittanut sen Paavo Hiltun aikana, että rukous on rakkautta. Amen. Luukas 18.1. Jeesus sanoi, että teidän tulee aina rukoilla eikä väsyä. Miten se on mahdollista? Siten, että sä opit ymmärtämään, mitä rukous on. Rukous on vaan mielen yhteyttä Jeesuksen kanssa. Se on sitä, että sulla on lepoa hänen kanssaan. Ei, se ei ole suoritusta, se on lepoa, se on rakkautta. Armon alaisuus on myös Jumalan sanan ymmärtämistä. Jos sana ei avaudu mulle, mä olen lain alla, mun mieleni on lihallinen ja mun täytyy tehdä parannus joistakin asioista, jotta mä pääsisin jälleen hengen mieleen, jotta mä olisin armon alla, koska armon alla sana avautuu mulle yksinkertaisesti. Jos mä olen tänä pyhää henkeä, Jumalan henki puhuu mulle ja opettaa mulle sanaa koko aika. Se on yksinkertaista. Otin esimerkiksi Samuelin, joka oli pienenä poikana, hänet vietiin sinne Siiloan ilmestysmajaan, joka oli siihen aikaan kivirakennelma, joka päällä oli tämmöinen kangaskatto. Se ei ollut enää tavallinen ilmestysmaja siihen aikaan. Ja Samuel vietiin sinne ja Samuel asui temppelissä. Hän asui siellä pyhässä ja kaikkein pyhimmässä oli liiton arkki. Ja ajatelkaa, tämä nuori poika opetteli olemaan Jumalan hengen läsnäolossa koko aika. Koska siellä, missä oli liiton arkki, oli Jumalan hengen läsnäolo. Siellä oli Jumalan voima. Ja tämä poika nukkui siellä, missä oli Jumalan läsnäolo. Ja eräänä yönä Herra alkaa huutamaan häntä ja huutaa, Samuel, Samuel. Ja Samuel ei tajunnut, että se oli Herra. Heräätkö sinä, kun Jumala kutsuu sua? Yhtäkkiä keskellä yötä puhelin soi, ovikello soi, tai sua huudetaan nimellä, ja Justiina! Ja sinä, kuka on Herra? Ja silloin sä nouset ylös, sä tajuat, että se on Herra. Samuel ei tajunnut, koska Jumalan sana ei ollut vielä ilmestyä hänelle. Herra kutsuu häntä 3 kertaa ja hän juoksee aina Eilua. Hän aina menee ylimmäisen papilua ja sanoo, että sinä kutsuit mua. Ei Eilikään tajunnut. Hän oli niin paatunut, hän oli niin lihallinen, ylimmäinen pappi, että hän ei enää kuullut Jumalan ääntä. Ja sen tähden hän ei osannut neuvoa sitä nuorta pientä poikaa, joka oli annettu kokonaan Jumalalle. Hän oli nasiiri. Hänet oli annettu kokonaan Jumalalle. Hän vaan palveli Jumalaa siellä temppelissä. Ja hän opetteli kuuntelemaan Jumalan ääntä. Ja sitten vasta viimeisellä kerralla niin tämä Eeli yhtäkkiä oivalta hyvänen aika. Jumalahan kutsuu tätä poikaa. Hän ei ole mulle puhunut vuosikausiin. Siellä sanotaan, että Jumalan lappu oli melkein sammunut. Mutta silloin tajuaa, että hei, nyt hän puhuu tälle nuorelle pojalle. Hän sanoo tälle Samuelille, jos vielä kerran Herra tulee, niin sanotaan, että puhu Herra, palvelijasi kuulee. Myöskin, jos sinulla on odottava asenne, ja sä menet nukkumaan ja sanoo, että Herra, tässä mä olen, herätä mut, jos sulla on asiaa. Olen valmis, jos sulla on asiaa. Pitää olla semmoinen asenne oikein, että Herra, mä olen valmis nousemaan ylös.
Yhden asian mä oon huomannut, ja se on muuten aika ihmeellistä. Kun ajattelee tällä tavalla, yöunet jää joskus silloin väliin, kun juttelee Herran kanssa, mutta aamulla on kuitenkin täynnä iloa ja energiaa. Se ei ole turhaa, kun nousee ylös keskustelemaan Jumalan kanssa. Ja siellä sanotaan 1 Samuel 3:21, ja Herra ilmestyi edelleen Siilossa. Herra ilmestyi Samuelille Siilossa Herran sanan kautta. Herra ei ilmestynyt kenellekään muulle enää sinä aikana. Jumalan lappu oli melkein sammunut. Ihmiset ei enää ollut täynnä pyhää henkeä. Ylimmäisen papin pojat oli ihan täysiä huijareita ja paatuneita. Ja harjoitti haureutta siellä temppelialueella, makasi niiden naisten kanssa, petti vaimojaan. Jumala varoitti ylimmäistä pappia siellä, että tee jotakin tämän asian suhteen, hänen ei mitään, koska hän kunnioitti omia poikia enemmän kuin Jumalaa. Mutta sitten Herra ilmestyi Samuelille, ja täällä sanotaan tässä, Herra ilmestyi, käytetään hebreankielisen sanaa ra, eli Samuel alkoi näkemään Herran sanassa. Hän alkoi näkemään Jumalan opetuksen kirjoituksissa, alkoi oivaltamaan, ymmärtämään sitä, mitä Jumala halusi puhua hänelle. Ja siellä käytetään toista sanaa, Herra ilmestyi Samuelille. Se on hebreankielinen sana, joka tarkoittaa peitteiden pois. Herra alkoi paljastamaan itseään Samuelille, millainen hän on. Alkoi antamaan oikeaa Jumala-kuvaa itsestään Samuelille, koska Jumala-kuva oli kadonnut sinä aikana, oikea Jumala-kuva. Ja sen tähden, jos sinä olet armon alla, niin sinä oivallat Jumalan sanaa. Jos tilanne on se, että sana ei avautu sulle tänä päivänä, niin älä hätäänny, käänny Herran puoleen ja sano, Herra, tässä mä olen, mulla on jotakin peitteitä, näytän ne peitteet, mitkä mulla on, mä haluan ottaa ne peitteet pois mun elämästäni, jotta mä voin täyttyä sun hengelläsi ja jotta jos sinun sanasi jälleen voi puutella mua, minä haluan elää armon alla, mä en halua elää lain alla. Lain alainen raamatun lukeminen on sitä, että mä vaan luen, mutta se ei puhuttele mua. Tämä kirja ei puhuttele mua silloin. Se ei anna mulle ideoita, se ei synnytä mulle kysymyksiä, eikä anna niihin vastauksia. Ja sen tähden, ystävä, mä kehotan sua, älä tyydy pinnallisen raamatun tutkimiseen. Jumala haluaa antaa sulle enemmän, haluaa ruokkia sua, hän haluaa antaa sulle joka päiväisen leivän. Amen. Jos ajatellaan sitä, että oikeastaan mä en tuosta halua sanoa enempää. Toinen asia, mikä on jos ihminen kokee koko aika uskoelämässään, että onkohan minä, olenkohan mä saanut syntini anteeksi, olenkohan mä Jumalan lapsi, onko mulla pelastusvarmuus, se on myöskin lihan mielen ajatusmalli. Nimittäin ihminen, joka on tänne pyhää henkeä, hänen mielensä on Kristusmieli silloin. Niin kuin 1.2.16 sanoo, meillä on Kristuksen mieli. Jos sulla on Kristuksen mieli, niin sinulla on myöskin, sä olet täynnä pelastusvarmuutta. Pyhällä hengellä täyttyminen on pelastusvarmuudella täyttymistä. Jos sä olet täynnä pyhää henkeä, sä olet täynnä pelastusvarmuutta, sä iloiset siitä, mä olen Jumalan lapsi, hän elää ja minä elän hänessä. Sä olet täynnä pyhää henkeä. Se on Jumalan hengen vaikuttamaa. Apostolien teoissa luvussa 4 kerrotaan joukosta, alkuseurakunnasta, olivat aina täynnä pyhää henkeä. Jumalan voima laskeutuu voimakkaasti seurakunnan yllä ja tuli paloja yllä ja uskovaisten suuressa joukossa oli yksi sydän ja yksi sielu. Ja kukaan ei sanonut omakseen mitään siitä, mitä hänellä oli, vaan kaikki oli heillä yhteistä. Ja apostolit todistivat suurella voimalla Herran Jeesuksen ylösnousemuksesta ja suuri armo oli heillä kaikilla. Huomaatteko, suuri armo, mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että kaikkia lähimmäisiä, uskovia, veljiä, sisaria katsellaan rakkauden silmin koko ajan. Eli ei ole moitetta, ei ole syytettä, vaan koko ajan katsellaan rakkauden silmin hyväksyvästi. Jumalan voima on niin voimakkaasti läsnä, että Jumalan voima vaikuttaa synnin tunnon. Ja sanaa julistetaan niin kuin se on kirjoitettu, niin siellä ihminen kokee sydämessään sen, että mistä mun pitää tehdä parannus. Ja kun hän tekee parannuksen, hän pystyy jälleen avautumaan Jumalan rakkaudelle ja jälleen täyttymään Jumalan voimalla ja hän on jälleen tyytyväinen. Suuri voitto onkin jumalaisuus yhdessä tyytyväisyyden kanssa. Kun sä oot tänne pyhää henkeä, sä olet tyytyväinen. Huomaatteko, yksi asia, mikä tässä maailmassa tällä hetkellä on katoamassa, on tyytyväisyys.
ihmiset on tyytymättömiä. Yhä enemmän ja enemmän. Miksi? Koska he täyttyvät pimeydellä. Ihminen, joka täyttyy pimeydellä, hän täyttyy samalla vihollisen voimalla ja tyhjyydellä. Vihollinen edustaa tyhjyyttä, Jeesus edustaa täyteyttä. Kun sä täytyt Jumalan hengellä, sä täytyt kaikella sillä, mitä Jumala edustaa. Rakkaudella, ilolla, rauhalla, kärsimällisyydellä, ystävällisyydellä ja hyvyydellä ja uskollisuudella, säpyisyydellä ja itsensä hillitsemisellä. Eikö mahtavaa? Ja sen tähden, silloin kun Jumala täyttää meitä pyhällä hengellä ja me eletään armon alla, niin silloin Jumala haluaa yhdistää, eikä uskovat enää jää kotiin. Ne tulee seurakunnan kokouksiin, ne haluaa olla yhdessä. Jos on uskova, joka ei halua tulla kokouksiin, haluaa eristäytyä, muista, hän on lain alla. Hän on lain alla. Hän on Jumalan tuomion alla. Jumalan sana on hänelle vain käskyjä ja kieltoja. Jos joku on armon alla, hän haluaa, hän kaipaa uskovien yhteyttä. Hän haluaa tulla yhteen, hän haluaa viettää toisten uskovien kanssa aikaa. Silloin hän on armon alla, koska armo vaikuttaa tätä. Kuka uskoo tämän? Tämä on yksi asia, mikä on kadonnut näinä aikoina. Ja sen tähden monet luulee, että kyllä mä voin olla täällä nettievankelistana ja arvostella täällä saarnoja täällä netissä. En mä kokouksessa ikinä käy, enkä mä Raamattu ollut, mutta kyllä mä nämä asiat tiedän, on mennä kerran kuullut. Sitten kaikkein parhaimpia on ne tyypit, jotka ei koskaan lukenut Raamattua, mutta tietää sen kaikkein parhaiten, mitä sinne on kirjoitettu. Se on muuten aivan hämmästyttävää, että jollakin voi olla sellainen tieto. Elikkä jos joku on lain alla, niin silloin hänellä on se epäusko ja epävarmuus, koska meidän lihallinen mielemme aina tuo ja vaikuttaa epävarmuuteen ja epäuskoa. Mutta silloin kun sä olet täynnä pyhää henkeä, niin kaikki epävarmuus, sä ajat sen kauas pois. Vihollinenkin torjutaan kauas pois, sä olet Jumalan voiman alla. Sulla ei ole mitään pelkoa, koska täydellinen rakkaus kadottaa kaiken pelon. Huomaatko, sinun elämäsi ja minun elämäni tärkein asia on päivittäin täyttyä pyhällä hengellä. Etsikää Herraa ja hänen voimaansa, kysykää alati hänen kasvojansa. Tämä on niin kuin Jumalan käsky ja me mielellään me haluamme täyttää sen, jos me kaipaamme Jumalan seuraa. Armonalaisuus on lepon löytämistä. Uskova, joka ei ole löytänyt lepoa, joka pyrkii suorittamaan, joka ajattelee joko aikaa, että mun täytyy suorittaa Herralle, että mä kelpaisin hänelle. Hän on lain alla. Psalmi 91 sanoo näin, joka korkeimman suojassa istuu ja kaikki valtiaan varjossa yöpyy. Se sanoo, Herra on minun turvani ja linnani. Hän on minun Jumalani, johon minä turvaan. Joka korkeimman suojassa istuu, joka on täynnä pyhää henkeä. Kun sinä täytyy Jumalan hengellä, se on ihan sama kuin tämä Jumala levittäisi siipensä sinun päällesi ja suojaa sinua näillä siivillään. Hänen voimansa lepää sinun ylläsi, sinä olet suojassa, sinä olet kaikki valtiaan varjossa. Ja tällainen henkilö sanoo, Herra on minun turvani ja linnani, hän on minun Jumalani. Jos minä en ole tänä pyhä henkeä ja Jumalan siipi ei ole minun ylläni, niin silloin minä en sano, minä pelkään silloin. Mulla on pelkoa elämässä, mä katselen pimeyttä, mulla on lihan mieli, mulla on epävarmuutta, mulla on vaikeuksia. Ihan vaan sen tähden, koska Jumala sallii sen, koska hän rakastaa sua niin paljon. Hän haluaa, että sinä olisit hänen suojassaan, hänen turvassaan. Se on yksi mitä suurimpia petoksia julistaa uskoville sitä, että ollaan aina armon alla. Me ollaan aina hengikasteen alla. Kun me ollaan kerran täytty pyhällä hengellä, niin me ollaan aina täynnä pyhää henkeä. Elämä todistaa jo sen, että tämmöisellä ihmisellä, jotka näin julistaa, lihan mieli siellä puhuu. Jesajan kirjassa sanotaan näin, Jesaja 30, Jumala itse huutaa omaa kansansa ja sanoo näin. Sillä näin sanoo Herra, Herra, Israelin pyhä, kääntymällä ja pysymällä hiljaa te pelastutte, rauhallisuus ja luottamus on teidän väkevyytenne. Eli Jumala odottaa meitä hiljentymään hänen eteensä ja hänen sanansa ääreen ja se hiljaisuus, siellä se täytyy. Siellä sä alat täyttymään, kun sä vaan kiinnität mielesi häneen. Ei tarvita mitään muuta kuin, että sä menet Herran eteen. Sä alat kiinnittämään huomiotasi häneen, lukemaan Jumalan sanaa ja sanoa, Herra, puhu mulle tämän kirjan kautta. Puhuttele mulle, näytä mulle, olkoon tämä kirja mulle peili. Näytä mulle niitä asioita, jotka ovat esteenä, tulppana. Jumalahan puhuu.
Hän etsivä löytää, anova saa ja kolkuttavalla avata. Uskotko sinä tämän? Aamen. Ja sen tähden, mutta kansa vastasi, Jesaja kirjoittaa näin. He sanoivat, ei, hevosilla me tahdomme kiittää. Tänä päivänä sanottaisiin, että ladalla me tahdomme kiittää. Niinpä, no joku, ei ehkä ladalla, sanotaan vaikka Skodalla. Skodalla me tahdomme kiittää, niinpä saatte kiittää pakoon. Nopean selässä me tahdomme ratsastaa. Ja tässä tulee se jatkuva kiire, jatkuva eteenpäin meneminen, aina kiire, ei minnekään. Ystävä, mä rohkainen sua, pysähdy, ota aikaa. Sä et koskaan kadu tulevaisuudessa, etkä Herran edessä, kun sä menet kerran Jumalaan sinne, Kristuksen tuomioistuimen eteen, sä et kadu niitä hetkiä, joita sä oot viettänyt Jeesuksen kanssa. Mutta sä kadut niitä hetkiä, joita sä et ole viettänyt, sä oot viettänyt turhuudessa. Sen tähden on tärkeää oivaltaa, jos minä en ole levollinen, jos mä en ole täynnä Jumalan rauhaa, mä en ole armon alla. Mä oon lain alla. Mä oon lain alla. Laki sanoo pysähdy. Laki sanoo pysähdy, hiljenny, kuuntele. Mitä, jos joku on armon alla, ei hänelle tarvitse sanoa pysähdy. Hän rakastaa pysähtymistä. Hän rakastaa hebraidessa olemista, eikö niin? Armonalaisuus on nuhteetonta vaellusta. Jos joku on täynnä pyhää henkeä, hän on täydellistynyt Jumalan hengellä, niin kuin sanottiin. Jos joku on täynnä pyhää henkeä, niin pyhäkin vaikuttaa sinussa nuhteettoman vaelluksen. Ja jos minä en ole täynnä pyhää henkeä, niin minä vaellaan yhä uudelleen ja lankean samoihin synteihin. Ja sitten mä hoen sitä suomalaisten mantraa, ei meistä täydellisiä tule, aina me lankeillaan noihin synteihin. Tämä on lakihenkisen ihmisen puhetta, joka elää synnissä. Ja sen tähden Jumala haluaa antaa sulle enemmän, haluaa täyttää sua pyhällä hengellään. Hän haluaa, että hän saa täyttää lain sinussa, hän saa vallata sinut. Psalmi 19.4 on mielenkiintoinen. Täällä, muistaakseni David kirjoittaa ja sanoo näin. Myös varjele palvelijasi julkeilta. Älä anna heidän minua hallita, niin minä pysyn nuhteettomana ja olen paljosta synnistä puhdas. Jos ajattelet, että tämä sana julkea, ketä nämä julkeat on? Kyllä ihmiset voi olla julkeita, mutta myös sielunvihollinen on julkea. Ja jos me emme ole tänä pyhää henkeä, nämä julkeat tulee hyvin lähelle ja vaikuttaa omalla julkeudellaan meidän elämäämme. Ne alkaa manipuloimaan meitä. Ei ne tarvitse tulla kuin lähelle ja tarjota osen meidän päästä, niin ne pystyy manipuloimaan meidän ajatuksiamme. Jos minä olen täynnä pyhää henkeä, jos minä olen armon alla, mä olen suojattu, mä olen koettu Jumalan koko sota asuun, niin nämä julkeat eivät voi hallita minua. Silloin Jumalan henki hallitsee minua. Ja nämä julkeat on torjuttu kaupas, mulla on uskon kilpi, mulla on hengen miekka, mulla on vanhurskainen haariska, mulla on pelastuksen kypärä ja mä olen suojattu. Mun ajatukseni on suojattu ja mä kelpaan Jumalalle ja mä tiedostan sen silloin. Hallelujaa. Miksi Raamattu sanoo näin? Siis joku voi ajatella, että ei tää suomalaisille ole sanottu, olkaa te siis täydelliset niin kuin teidän taivaallinen isänne täydellinen on. Matteus 5.48. Tämä on sinun asemasi Kristuksessa, sinä olet täydellinen. Ja jos sinä olet täynnä pyhää henkeä, sinun täydellisyytesi Kristuksessa tulee esiin silloin. Ja silloin sinä pystyt vaeltamaan nuhteettomasti. Joku ajattelee, ei pidä paikkaansa, koska minä en pysty vaeltamaan nuhteettomasti. Se on muuten hämmästyttävää, kuinka monet ihmiset tulkitsee Raamattua ensin katselemalla itseään. Jos minä en pysty olemaan nuhteeton, niin ei pysty kukaan muukaan. Ihmiset on niin itsekeskeisiä ja ajattelee tällä tavalla, että minä. Ajatelkaa nyt vaikka täällä Johannes Kastajan vanhempia. He olivat molemmat hurskaita Jumalan edessä, vaeltaan kaikissa Herran käskyissä ja säädöksissä nuhteettomina. Tämä on Jumalan tahto sinun kohdallasi, että sinä vallat nuhteetonta, puhdasta ja pyhää elämää. Ja mikä on sinun osuutesi? Täyty pyhällä hengellä ja pidä huolta, että sun katseesi on kiinnitetty häneen, niin sinä olet nuhteetonta.
nuhteeton, sinun nuhteeton luutasi on tullut esiin, ja sinä valat elämää, ja elät elämää, joka miellyttää Jumalaa koko ajan. Ajattelepa, se on tehty helpoksi siltä osin. Jumala haluaa olla nuhteeton sinussa, ja se voi olla nuhteeton hänessä. Meitä on, ystävät, Suomessa vaan huijattu. Meitä on huijattu vuosikaudet, me syntiset kurjat, ei meistä mitään tule. Suomalaiset on niin oppinut tämän, että ne lukee näitä asioita, niin eräskin sanoi tällä tavalla näin, kun täällä sanotaan ensimmäinen Juoneksen kirje ja 3:9, ei yksikään Jumalasta syntynyt tee syntiä, sillä Jumalan siemen pysyy hänessä. Tämä ei tarkoita meitä, tämä tarkoittaa Jeesusta, hän sanoi. Tämä voi hyvänen aika, mä ajattelin. Mä aina revin pelikousun, kun joku puhuu tuolla lailla. Ajattelin, että ei kerta kaikkiaan. Raamattua pitää lukea oikein, se on kerrottu sinulle ja minulle. Mä aina pistän oman nimeni tänne näin, joka paikkaan. Joka luen sinä, koska minä Kristuksessa, Kristus minussa. Tämä on mahtavaa yhteistyötä. Hän haluaa tehdä yhteistyötä sinun kanssasi. Ja jos sä teet yhteistyötä hänen kanssaan, sinun tulee onnellinen. Kuka on jo liian onnellinen? Yksi on, hyvä. Kaksi on. Nyt me muu tarvitaan vielä lisää onnea. Elikkä Jumala haluaa elää meissä ja mitä enemmän sä oot täynnä Jumalan henkeä, niin se ylösnousemusvoima vaikuttaa. Ja silloin sä vaelat varovasti. Sä et ole niin, sä vaelat varovasti, koska sä kuuntelet Jumalaa ja sä olet koko ajan herkällä korvalla ja sä mietit, minkälaisen valinnan Jeesus tekisi nyt tässä tilanteessa. Herra, miellyttäisikö sinua tämä ohjelma? Herra, menisitkö sä vielä tuonne baarin laulaa karaokeen? Laulaisitko sinä Jeesus minun kanssani nytten jätkän humppaa tuolla karaokebaarissa? Ei, musta tuntuu, että sinä se ei oikein miellytä sinua, vaan meidän mieluummin tänne Sioniin ylistämään Herraa. Eli tämä on just sitä, että on uskoa valtaa herkästi. Monet ajattelee, että takki auki, ne menee joka paikkaan. Kyllä, Herra, mä olen armon alla. Armon alla mä voin tehdä, mitä mä haluan, mä olen armon alla. Ei, petoksen alla. Petoksen alla on tämmöinen ihminen. Lainalaisuus on toistuvaa syntiin lankeamista, koska ihminen vaan menee ajattelee silloin, että tämä on sitä, mä menen vaan ristin luo, tunnustan syntini ja taas, niin kuin katolilaisuuden, taas tekemään syntiä, vaan uudelleen. Se on väärin. Jumala odottaa meiltä nuhteetonta vaellusta. Ja tämä pyhä henkeä, sinä olet nuhteeton, sä vaellat nuhteettomasti silloin. Aamen, halleluja. Armonalaisuus on hyvän todistuksen antamista. Uskova antaa hyvän todistuksen itsestään ja ennen kaikkea Jeesuksesta. Sä olet Jeesuksen todistaja. Sä olet nahkakantinen evankeliumi. Sä olet viides evankeliumi, eikö niin? Kerta kaikkiaan tämä on tärkeää. Ja ajatelkaa esimerkiksi kuningas Hiskiaa. Hänestä sanotaan näin, hän turvasi Herraan, Israelin Jumalaan, niin ettei kukaan ollut hänen kaltaisensa kaikista hänen jälkeisistään Juudan kuninkaista, eikä niistä, jotka olivat olleet ennen häntä. Hänestä sanottiin näin mahtava todistus. Miksi? Koska hän etsi Herraa joka päivä. Hän oli elyöllä sydämellä antautunut. Hän oli koko sydämisesti antautunut Jumalalle. Ja toinen kuningas tekijä 18:7 jatkaa, ja Herra oli hänen kanssansa. Herra oli hänen yllään. Herra ympäröi häntä, suojasi häntä. Herra on vaikutti hänestä tahtomista ja tekemistä joka päivä. Jos Jumala on voimakkaasti meidän kanssamme, niin silloin sä tiedät, jos sydämessä tiedät, millaisia valintoja sun pitää tehdä. Tämä on ollut vaikeaa aikaa. Me ollaan oltu luopumuksen ajan keskellä. Me odotamme herätystä ja me odotamme, että se tulee pian. Ja kun herätyksen aika tulee ja Jumala alkaa voimakkaasti vaikuttamaan kansansa yllä, silloin uskon elämä on helpompaa siltä osin, että uskomista tulee enemmän sisältä ohjautuvia. Ulkoisia vainoja tulee paljon enemmän silloin. Uskovat on saanut olla aika lailla rauhassa ulkoisten vainojen suhteen, koska vihollinen on päässyt monella tavalla masentamaan. Heti kun tulee voimakas Jumalan henki ja vaikuttaa uskovien yllä ja uskovat innostuu ja heistä tulee enemmän sisältä ohjautuvia, niin silloin vihollinen hyökkää myös joltapäin paljon voimakkaammin. Vihollinenkin herää taistelemaan aivan uudella tavalla. Sehän nauttii sitä, kun uskovat nukkuu. Eihän se halua, se kävelee hiljaa, huopatussut jalassa. Uskovat ei vaan heräisi. Mutta jos olet innokas ja palava, niin sanot hyvän todistuksen Jeesuksesta silloin.
Ja Jumala haluaa, että me olemme innokkaita ja palavia, ja hän haluaa sytyttää meidät. Ja me sytymme siellä, kun me löydämme oman paikkamme seurakunnassa ja omat palvelustehtävämme. Jumala sytyttää sinut just siinä. Me emme syty, jos me ollaan väärässä paikassa. Me emme syty silloin, koska me ollaan vähän niin kuin harhaillaan. Me emme löydä sitä omaa paikkaamme. Me emme oikein tiedä, mitä meidän pitäisi tehdä. Me emme syty. Meillä ei ole innokkuutta eikä palavuutta silloin. Ja sen tähden monet menee lain alle, lihan mieli alkaa vaikuttaa heissä ja sit tulee tätä, että aletaan syyttämään toista, etsimään vikoja muista. Jos minä olen innokas, mä palan Jeesukselle, ei mulla ole aikaa katsella muiden vikoja. Mä vaan katselen Jeesusta ja ihailen hänen kauneuttaan, eikö niin? Armon alaisuus on menestyksen ja onnistumisen kokemista. Tänä päivänä, kun mainitaankin sana menestys, niin jotkut nousee oikein kerta kaikkiaan pappaseen pystyä sanoa, että se on menestysteologia. Ei ole! Jeesuksen nimessä, jos joku on täynnä Jumalan henkeä, niin hän menestyy, koska Jumala on menestyjä. Hän on menestyjä, ja mitä tahansa hän tekee uskovan kautta, se menestyy silloin, koska hän on menestyjä. Jos ihminen katsoo vaan itseään, minä surkimus, se kuuluu se surkimus riskille. Ja jos sä kuulet ihmisiä, joka sanoo, että mä olen syntinen kurjainen, niin sano sinulle, että mene ristille sitten ja pyry siellä. Jotta Jumala saa vapautua sinusta, että Jumala saa elää. Ei hän ole surkimus, hän on kaikki valtias. Hän haluaa elää. Tämä on mahtava kohta, tämä Esran kirja. Esra kirjoittaa monissa kohdissa näin. Meidän Jumalamme käsi on kaikkien päällä, jotka etsivät häntä heidän parhaakseen. Mutta hänen voimansa ja vihansa on kaikkia vastaan, jotka hylkäävät hänet. Joka päivä sinä voit etsiä Herran kasvoja ja hänen kätensä laskeutuu sinun yllesi. Ja kun hänen kätensä laskeutuu sinun yllesi, kaikki onnistuu, sä oot suojattu. Kun sä ajat autolla tuolla pimeässä, mä monta kertaa miettinyt, että me ajetaan pitkiä matkoja ja tulee tilanne, missä on, kerrankin laskettiin, tultiin Turusta, niin 10 peuraa ihan tien vieressä. Vähän väliä. Mä ajattelin, kun noin jousis eteen, niin saman tien pamahtaisi. Jumala on suojelu yhtään peuraa tullut. Mä ajattelin, että kiitos. Mä aina rukoilen ääneen koko ajan. Herra, kiitos, että suojelet nyt, ettei yhtään lukkaa tule. Ja ajatellaan tilanne, kun sä ajat pimeässä, lunta sataa tai vettä sataa, on syksy. Sä et näe yhtään mitään. Ja toinen auto tulee vielä vastaan, niin se on kyllä HH-tilanne. Herran haltuun. Ja kerta kaikkiaan et näe yhtään mitään. Mitä et voisi tehdä, jos se tulisi sieltä joku elukka eteen. Mutta kun Herran käsi on sun ylläsi, niin ei tarvitse pelätä. Hän suojelee. Kaikki onnistuu. Meidän Jumalamme käsi on kaikkien päällä, jotta etsivät häntä heidän parhaakseen. Minä uskon siinä. Minä uskon, jos mä elän täynnä pyhää henkeä, niin minä olen suojattu. Hän suojelee ja varjelee minua. Ja mä oon kiittänyt niin siitä Herraa, että hän on niin monesta tilanteesta varjellut, kun kerran taivaaseen päästä, niin nähdään, kuinka monesta tilanteesta Jumala sua varjeli. Meidän osamme on kiittää häntä. Ja jos ajatellaan ihmistä, jos sinä et elä Jumalan auktoriteetin alla, niin sinä elät aina jonkun auktoriteetin alla. Tämä maailma ei ole demokratia, vaikka suomalaiset kuvittelee niin. Me elämme kuningaskunnassa. Tämä on mahtavia vihollisvoimia. Ja vihollisvoimat tarkkailee meitä. Jos me emme ole Jumalan auktoriteetin alla, niin vihollisen käsi pyrkii etsimään meitä ja tulemaan meidän päällemme. Ja vihollinen pyrkii saamaan meidän oman auktoriteettinsa alle, jotta hänen kätensä voisi ohjata meitä. Ja kaikki riippuu siitä, jos minun mieleni on hengellinen, minä olen täynnä pyhää henkeä, mä olen Jumalan käden alla, mä olen suojattu. Ja sen jälkeen mun kannattaa vähän erottaa aikaa Jumalalle, että mä voisin täyttyä hänen hengellään. Ja silloin mun elämäni on menestystä ja mä onnistun työpaikalla, mä onnistun avioliitossa, mä onnistun lasten kasvattamisessa. Jos jossain tarvitaan auktoriteettia, niin lasten kasvattamisessa. Kuka on samaa mieltä? Siinä ei kuulkaa auta. Suomalaiset ajattelee, että okei, kiristys, lahjonta ja mikä se vielä on uhkailu. Ei kerta kaikkiaan kuulkaa, kun sulla on auktoriteetti. Sen takia muuten, oletko miettinyt koskaan, kun sä luet Efesolaiskirjettä, niin Efesolaiskirjeen 6. luvussa puhutaan täällä näin isännistä, jättäkää pois uhkaileminen. Täällä puhutaan isän, älkää kiihoittako lapsianne vihaa. Ja heti sen jälkeen puhutaan, pukekaa päälle koko Jumalan sota-asu.
Miksi? Just siksi, jos olet puettu Jumalan koko sota-asuun, niin sun ei tarvii ruveta uppailemaan lapsia. Sulla on auktoriteetti. Sulla on jumalallinen auktoriteetti. Ja sen takia on tilanne, mä muistan sen tilanteen, kun oli vanha Sulo. Sulo oli silloin 80, mä tulin uskomaan, niin teetupa työssä, ja siellä oli semmoinen kaveri. Ja se kaveri tuli ja se häiritsi ja se ärsytti Suloa ja Sulo alkoi puhumaan kielillä ja sharara karara massi ja sanoi, että nyt saatana suu kiinni! Kaveri meni heti hiljaisesti. Se sanoi mua saatana. Ei sanonut sitä kaveria, vaan Sulo puhui suoraan viholliselle. Ja kun Sulo otti auktoriteetin tilanteesta, niin vihollinen hiljeni ja kaveri hiljeni ja lähti pois. Ja tämä on ystäväni, että monta kertaa meillä ei ole taistelun lihaa ja verta vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan. Ja meidän täytyy käyttää hengellistä sodankäynnin välineitä siinä. Puhua sille henkivallalle ja puhua kielellä ja puhua sille henkivallalle suoraan. Mutta me emme muista sitä, jos meillä on ihan mieli. Mutta jos sulla on hengen mieli, niin Jumalan auktoriteetti lepää sun ylläsi ja vihollinen pelkää sinua silloin. Hallelujaa. Ja armonalaisuus on myöskin hengellistä kasvua. Ja oikein, mä olin nuori uskova, niin mä luin kerran ja sitten yhtäkkiä oikein havahduin ja huomasin yhtäkkiä, että hyvänen aika, täällä sanotaan näin. Ja Jeesus, siis Jeesus lapsi kasvoi ja vahvistui ja täyttyi viisaudella ja Jumalan armo oli hänen päällänsä. Eli Jeesuskin kasvoi Jumalan armosta. Ei omasta voimastaan, vaan hänenkin täytyy elää niin, että Jumalan armo oli hänen päällänsä. Hänenkin täytyy rukoilla joka päivä. Hän oli esimerkillinen ihminen, jossa asui Jumala. Ja nyt kun hänkin rukoili, niin Jumalan armo oli hänen päällänsä. Ja hän täyttyi viisaudella niin, että kun hän meni sinne Herodeksen temppeliin ja oli tämä bar mitzvaa kysely, ja häneltä kyseltiin Jumalan sanasta, niin kaikki, jotka puhuivat ja kaikki, jotka häntä kuulivat, ihmettelivät hänen ymmärrystänsä ja hänen vastauksiansa. Miten tämä voi olla näin viisas sen tähden, koska Jumalan henki armo lepäsi hänen päällänsä. Tietenkin sen takia tämä oli Jumalan poika myös. Mutta tämä on lohdullista meille. Jos Jumalan käsi lepää sinun päälläsi, sinä olet armon alla ja armo kasvattaa sinua koko aika, niin kuin Tiitus 2.11 sanoo. Jumalan armo kasvattaa koko aika, pyrkii koko ajan kasvattamaan sinua. Eli meidän osuutemme on vain täyttyä pyhällä hengellä ja armo kasvattaa. Jos mä en ole täynnä pyhää henkeä, mun mieleni on lihallinen, armo ei kasvata, piste. Vaikka mä kuinka lukisin Raamattu, armo ei kasvata. Jos mä elän synnissä, mä olen lihallinen, armo ei kasvata. Mun täytyy tehdä parannus synnistä, jotta armo voi kasvattaa minua. Se on hyvin yksinkertaista. Lainalainen uskova ei kasva. Jos mä olen lainalla, mä en kasva. Silloin vaan laki kieltää ja käskee mua, mutta se ei kasvata. Mun täytyy päästä armon alle. Pari ajatusta ja sitten lopetan. Armon alaisuus on hengen lahjojen toimintaa. Jos sinä elät armon alla, niin sä olet koko aika käyttökelpoinen. Sulla Jumala voi antaa profetallisia sanoja sinun kauttasi työpaikallakin. Ei niin, että sinä sanoo pomolle, näin sanoo Herra, anna mulle lisää palkkaa. Ei se niin mene, ei. Se menee niin, että kun sinä olet täynnä pyhää henkeä, niin sinä puhut kauniita, rohkaisevia, lohduttavia, rakentavia sanoja, niin että muut tulee lohdutetuksi. Ihmiset, joilla on paljon vaikeuksia tänä päivänä, jos sinä olet täynnä Jumalan henkeä, sinä olet täynnä Jumalan lohdutusta, silloin sinä olet ikään kuin semmoinen ylipurkauksen lähde, jossa on niin paljon rakkautta, sinulla on mahdollista pidättää sitä, vaan sä siunaat muita sanoillasi ja teoillasi ja muidenkin on hyvä olla sinun lähelläsi. Taikka sitten, jos joku on antautunut oikein pahoille henkilöille ja elää oikein synnissä, niin sitten se hyökkää sinun silmiin päälläsi. Miksi? Koska sinun sanoissasi on miekka. Koska sinun sanoissasi on silloin miekka. Mutta sinä olet palvelualtis silloin. Ja ajatellaan apostolien tekojen lukua 19. Täällä on tilanne, missä Paavali tulee Efesoon ja kysyy opetuslapsista, saitteko pyhän hengen silloin, kun tulitte uskoon. Nämä ei ollut kuullut pyhästä hengestä, mutta kai ne olivat saaneet pyhän hengen, olivat uudesti syntyneet.
mutta he eivät olleet saaneet päällensä pyhää henkeä. He eivät olleet vielä sellaisia uskovia opetuslapsia, jotka elää armon alla joka päivä. Paavali panee kätensä heidän päällensä ja heidän päälleen tulee pyhä henki ja he pääsee sellaiseen vaiheeseen uskon elämässä, että nyt he pystyy puhumaan kielillä, täyttymään pyhällä hengellä päivittäin, elämään armon alla, armon alaista elämää, elämään virrassa, elämään Jumalan hengen ohjauksessa. Ja sen tähden tämmöinen henkilö on profetaalinen, hän haluaa täyttää profetaalisen sanalla ja se purkautuu hänestä hyvinä sanoina, lohduttavina sanoina, lohduttavina puheina, rohkaisevina puheina. Kun taas lainalainen uskova, hän pyrkii sammuttamaan hengen tulta myös muidenkin elämässä. Lainalainen uskova on hengellinen vampyyri. Se tulee sellaisen uskovan luo, joka on täynnä pyhää henkeä. Se tulee just sen uskovan luo silloin, kun se on etsimässä Herraa. Se tulee ja se alkaa sen jatkuvan valituksen, sen negatiivisuuden ja sen valituksen. Ja se valittaa ja valittaa ja valittaa. Ja sillä valituksella se imee sinusta kaiken Jumalan voiman. Mä näin kauhistuneita katseita. Okei. Ei se loppu siihen. Kerta kaikkiaan. Millä tavalla loppu? Mä osaan katsot saarnaa ja lopettaa. En mä mitään osaa lopettaa. Mutta nostanko ystävät ylös kuitenkin. Ja tää ei ollut pelkkää teoriaa. Tämä ei ollut pelkkää teoriaa, vaan nytten. Tuliko sinulle puheen aikana ajatus, että minun täytyy tehdä parannus elämässäni? Minun täytyy tehdä parannus. Viedään Herran eteen juuri nyt ja tehdään porukalla parannusta koko seurakuntana ja nyt täytymme pyhällä hengellä. Mennään ensin ristin juureen ja viemme niitä laiminlyöntejämme ja syntejämme ja heikkouksiamme Herran eteen ja pyydämme Jumalalta armoa ja voimaa, että ne verensä saa puhdistaa meitä ja me saamme puhdistautua ja päästä niistä vääristä ajatusmalleista eroon Jeesuksen nimessä. Halleluja. Isä, että Jeesuksen nimessä, että tänä iltana annat mahdollisuuden joka ikiselle paikalla olevalle päästä armon alle, henkikasteen alle, Jumalan voiman alle, niin että me pääsemme pois niistä erilaisista verkoista, mitä vihollinen on meidän eteemme virittänyt. Halleluja. Auta, Herra, jokaista rakasta lastasi täällä. Isä, pyydä Jeesuksen nimessä, että viet kansaasi vapauteen. Halleluja. Kiitos, Herra, siitä, että edelleen sinun veresi puhdistaa. Edelleen sinun voimasi vapauttaa ristin juurella jokaisen, joka tunnustaa syntisiä ja turmaa Jeesuksen veren. Edelleen liha voidaan naulita ristille. Edelleen meidän voidaan tehdä syntiseksi ja syntisenä naulita ristille. Halleluja. Jotta meidän henkemme vapautuisi. Jotta meidän henkemme täyttyisi ylösnousemusvoimalla. Jotta me saatais kokea sitä, että meidän siivet avataan ja me saamme nousta vapauteen, halleluja. Nousta armon alaiseen elämään, halleluja. Pois sieltä alhaisesta asemasta, pois sieltä semmoisesta itsensä säälimisestä ja itsensä ruoskimisesta ja sellaisesta valheesta, että ei Jumalakaan ei voi auttaa mua, kyllä voi, halleluja. Herra, kiitos siitä, että hän tällä hetkellä kaaleiden mennä poikki jokaisen kohdalla, joka kaikessa sydämestään haluaa päästä armon alle elämään hengen täyteistä elämää, halleluja. Kiitos Jeesus, että nostat omiasi ja täytät omiasi. Anna heidän olla väkeviä tänä iltana, halleluja. Oikein sanoutua irti kaikesta semmoisesta, mikä painaa ja synnistä, mikä helposti kietoo ja kerta kaikkiaan viedä meitä vapauteen, halleluja. Halleluja. Heti kun huomaat, että yhtäkkiä alkaa kiitos sanoja tulee sun suusta sulle, niin alkaa lähde avautumaan. Alkaa lähde avautumaan. Alkaa negatiivisuus muuttumaan positiivisuudeksi. Heti kun sä alat ylistämään Herraa, kiitos Jeesus, halleluja, niin silloin alkaa jo armonalaisuus vaikuttaa sun elämässäsi. Herra, kiitos siitä, että me saamme tässä hetkessä oikein kiinnittää katseemme, käydä ristin ohitse. Liha jääköön ristille, mutta henki nouskoon. Henki nouskoon sinne armoistuimen luo. Ja me pääsemme armon alle, me pääsemme kohtaamaan elävää Jumalaa. Halleluja.
Jääköön kaikki uskonnollisuus ristille, jääköön kaikki valheet ja itsepetokset ristille, jääköön jokainen syntinen kurja ristille, mutta vapautukoon meidän henkemme, vapautukoon meidän uusi luomuksemme Jumalan valtaistumen luo, halleluja. Meidät on asettu taivaalle sinne, kun Efesolaiskirje 2:6 sanoo, me kuulumme sinne, me olemme Jumalan lapsia, halleluja. Meidät on korotettu taivaallisiin, halleluja. Kiitos Jeesus, että olet täyttämään kansaasi. Ja muista, tulee tällainen profetallinen sana. Sinä rakkaani, joka odotan, että minun käteni laskeutuu sinun yllesi. Katso, kun sinä alat ylistämään ja kiittämään minua. Kun sinä hylkäät syntisi, tunnustat syntisi ja luovut niistä ristillä, niin katso, Herran käsi laskeutuu sinun yllesi. Herran käsi alkaa vapauttamaan sitä lähdettä sinun sydämestäsi. Ja se lähde alkaa avautumaan sinun sydämessäsi ja sinä täytät minun hengelläni. Halleluja. Kiitos Jeesus siitä, mitä sinä teet. Sä olet mahtava Jumala. Sä olet mahtava Jumala. Halleluja. Jotenkin Herra haluaa rohkaista monia täällä. Jos sinä ylistät ja kiität Herraa, ja palvot häntä säännöllisesti, niin Herra tulee ja kohtaa sinua säännöllisesti. Täällä on monia sellaisia, jotka joutuu taistelemaan tämän asian kanssa. Herra sanoo, että sinulle on annettu sydämeen uusi luomus, jossa on kapasiteetti ja potentiaali voittaa paha. Sinulla on sisäinen voima sanoa synnille ei. Sinulla on sisäinen voima sanoa lihalle ei. Sinä et hallitse mun elämääni enää lihan mieli. Minä olen Jumalan lapsi. Minä menen Jeesuksen luo. Minä ylistän häntä. Minä teen päätöksiä. Minä ylistän häntä. Hän täyttää minua pyörä hengen. Halleluja. Tiedosta asemasi, tiedosta, että sä oot Jumalan lapsi. Sä et ole enää kuka tahansa. Sinä voit ylistää häntä, sä voit kiittää häntä ja hän alkaa täyttämään sinua. Se lähde avautuu, halleluja. Herra, me ylistämme ja palvomme sinua. Sä oot mahtava Jeesus, sä oot mahtava Jeesus. Kiitos herätyksestä, joka annat tänne Suomeen. Kiitos herätyksestä, joka tulee kuin valtava aalto, joka tulee pyyhkäisemään tämän maan ylitse. Tulee kuin valtava aalto, joka palauttaa Jumalan pelon tänne Suomen kansan keskelle. Tulee kuin valtava aalto, joka erottaa jyvät akanoista. Tulee kuin valtava aalto, joka valmistaa morsiamen ylösottoa varten. Halleluja, selvinne karalamassiin. Harvelente karalamassiin. Ja jotenkin mä koen, Herra sanoo vielä tällä tavalla näin, että jokainen, joka kulkee hänen kätensä alla tänä pyhää henkeä, niin hän aistii sen aallon, joka on tulossa. Hän aistii sen erätyksen aallon, joka on tulossa. Ja Herra kokoaa laumaansa juuri nyt. Jos sinä olet irrallinen, et kuulu mihinkään seurakuntaan, niin nyt on aika sitoutua. Nyt on aika uskovien tulla yhteen. Nyt on aika, että uskoville tulee yksi henki, yksi sielu, yksi mieli, Kristus mieli. Ja siellä Jumala siunaa enenevässä määrin omaa kansansa. Halleluja, kiitos Jeesus, kiitos siitä, että Herra, sä täytät pyörä hengelläsi juuri nyt. Anna aina omien sotien kokea. Kun sä kiinnität vaan katseesi Jeesukseen, sinä joka olet tehnyt parannuksen, kiinnität katseesi Jeesukseen, sä alat täyttämään pyörä hengellä. Anna täyttää itsesi pyörä hengellä. Ja jos täällä on joku, joka ei vielä tunne Jeesusta, sä et ole antanut vielä elämääsi Jeesukselle, sä et ole vielä uudesti syntynyt, niin sä voit sanoa, tule Jumalan henki minun sydämeeni. Minä uskon, että minä olen syntinen, olen matkalla kadotukseen ilman Jeesusta, mutta minä uskon, että Jeesus kuoli minun syntini tähden. Hän nousi ylös kuolleista minun uuden elämäni tähden. Ja minä haluan antaa elämäni sinulle, Jeesus. Minä haluan tulla uskoon tänä iltana. Minä haluan, Herra, saada ikuisen elämän. Jos sinä näin sanot, hän tulee sinun
elämääsi ja muuttaa sinun elämäsi. Hän antaa sulle ikuisen elämän, uuden elämän, halleluja. Ja sinäkin voit täyttyä pyhällä hengellä, täyttyä Jumalan voimalla, täyttyä Jumalan ihmeellisellä voimalla, halleluja. Oikein ajattele tällä hetkellä, näe sielusi silmin Jeesuksen, joka istuu valtaistuimellaan, ja ala kiittämään häntä siitä, että hän on niin suuri, hän on niin mahtava, hän on niin fantastinen. Tällä tavalla sä täytyy pyöllä hengellä. Sä vaan kiitetät katsesi häneen ja kiitetät häntä siitä, että sä oot saanut kaikki sun syntis anteeksi. Ja hän parantaa kaikki sun sairautesi. Hän on mahtava Jeesus, joka halleluja, haluaa siunata sun elämääsi ja haluaa auttaa sinua. Ja kiitet häntä, niin se lääni, joka sinussa on, se avautuu, se alkaa pulppuamaan ja Jumalan voima alkaa täyttämään sinua ja surun lähtee ja sä alat täyttymään ilolla ja sä alat täyttymään rakkaudella ja sä alat täyttymään rakkaudella puolisoasi kohtaan, sä alat täyttymään rakkaudella lähiomaisia kohtaan, sä alat täyttymään rakkaudella uskon veljiä sisaria kohtaan. Halleluja, ihmeellinen Jeesus siitä, mitä sä teet ja tänä iltana. Anna oikein okesi kokea, että masennus ja ahdistus väistyy Jeesuksen nimessä. Ja lihan mieli kuoletaan ja hengen mieli saa astua esiin täynnä iloa, täynnä riemua. Kiitos siitä, että täällä yhden jakon itsessä, että katsot jotain täällä olevaa. Ei, ja halua täyttää pyhällä hengellä, halleluja. Auta jokaista käydä oikein kiinnittämään katseen sinun Jeesus. Anna jokaisen oikein kokea, että minä pystyn keskittymään juuri nyt Jeesukseen. Minä en ajattele itseäni, en murheitani, en ongelmiani, en heikkouksiani, en surkeuttani, vaan Jeesusta. Jeesuksen kauneutta, Jeesuksen ihanuutta, Jeesuksen sankaruutta. Sitä, että Jeesus maksoi täyden hinnan minusta. Sitä, että hän sen teki, halleluja. Täällä on joku pariskunta, jotenkin Herra haluaa sanoa teille, että hän haluaa antaa teille tänä jouluna joululahja. Täällä on joku surumielinen pariskunta, jolle Herra sanoo, että minä haluan antaa teille tänä jouluna joululahjan. Ja etsikää minua ja avatkaa ovi minulle. Tehkää tie tasaisiksi minulle, että minä tulen teidän elämään. Minä käännän teidän kohtalonne. Halleluja, kiitos Jeesus. Ihmeellinen Jeesus. Mahtava halleluja. Mahtava Jeesus. Mahtava Jeesus. Halleluja. Voiko innostua liikaa Jeesuksesta? Ei voi, ei kerta kaikkiaan voi. Hän on mahtava Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus, että masennus väistyy sun nimessä. Ahdistus väistyy, halleluja. Anna Herra omille oikein sinne rohkeus sanoa, että nyt mä en voi elämästä, niin mä oon Jumalan lapsi. Mä haluan valtaa armon alla, mä haluan valtaa levossa, ilossa, halleluja. Olla täynnä riemua Jumalaa, halleluja. Sinä voit valita Jeesuksen. Sä voit valita Jeesuksen tänään. Sä voit valita Jeesuksen ilon. Sä voit valita Jeesuksen rauhan. Halleluja, kiitos Jeesus.